saat olla siinä, odotella, että kato päästä. Vau. Onko sä leikkinyt muuten vetoleikkiä? On pesännoiset sieltä, jotka on Ja pitää vähän kohtuullisesti. Oho! Mistäs sulle se? Hauska. Oi miten hieno. Vau, hieno. Yes. Kyllä susta hommaa aina hyvää. Joo. Tehty, otin kiinni siihen kuitenkin. Joo, hyvä. Hyvä. Miten hieno mies. No niin. Hoppa. Nyt on lupa. On hyvä. On hauska. Oi, meinaatko esitellä? Kyllä se äiskä nyt antaa sun leikkiä tällä kertaa. Tällä kertaa niistä kanssa on laasta ja kyllä varmasti. Onkin vähän eri tuntusta kuin noi kepit. Hauska. On sun tanssista. Pidä päätä vähän. Tiedät se. Mikkelä jätkä on. Ei opetusta. Sitten ohjaaja on se ikävä tyyppi, joka ottaa valikan pois. Jätä. Noin, sitten katsotaan vähän isommat lelut, kun sä voit testin jälkeen. Ja oot ihan paikoilla siinä, katsot ainoastaan laitetta lähtee. No, jos teet vuoroja. Jos näyttää toinen, sieltä katsia kohdissa. Muuta se on saa olla ihan oikeastaan missä vaan. Se vaihtelee toinen paikkoille siinä. Ja anna sille pitkä tavoitteja. Pidät tavoitteesta lujaa, että se on oikeastaan. Voit vaihtaa toisiin näistä vertaisvaihtia tai pistää tuon tavoitteesta. Tosiaan katsot vaan sitä kelkkaa siinä, niin silloin sä et ainakaan voi pilata sitä koiran suoritteita. Otappa pieni askel eteenpäin. Otapa vähän jotain sivuaskelta siitä itse, äläkä koita olla katto just hyvä. Kierrättä sinne toiselle puolelle kelkkaa sillä että sulla on varpaat ihan kelkassa. Mitä muuta kehua sitä koiraa ja vettä katot tehdä. Mikäs koffin pipotti, mikä siellä on? Nyt. Mitä kauheasti sitä välittää? Se ei rakastaa tuollaisia kohtaa. Käyttää vähän makkaa täällä liikkeelle ja nyt tuu sillä lailla, että koira jää kelkä ja sun väliin takaisin. Käänne vaan. Sitten he otetaan paussia täältä. Hän antaa lisäohjaa. Rakasta. Hyvä. Jos annetaan lupa kutsua koiraan, niin saa kutsua, mutta menee vähän tuonne katsomaan, mitä hän tykkää, kun joutuu ilmaksistaan.
Anna sä, kun sä näet varmaan sen paremmin sieltä. Hyvä, kääntykää tänne päin jo. Hyvä. Sitten voit vaihtaa kaulapantaa tai löysentää kaulapantaa ja odotella hetken aikaa, niin kohta tullaan sen paperiksi. Niin, ja otetaan sitten tuosta toimintakyvystä. Eli kuinka itsenäisesti koira toimii. No täällä on aika se ehkä osittain vähän näkyy tässä toimintakyvyssäkin, että se ei ollut niin itsenäinen, mitä olisi ehkä tässä niin haluttu, että mitä varsinaisesti haetaan tässä, mutta kuitenkin toi riittää plussalle, eli se on +1 B, kohtuullisen pieni. Eli kuitenkin toimii itsenäisesti, mutta sitten täällä vähän katselee erävyys, eli miten millainen siitä tulee, kun se on yksinään todella eihän siitä tule, se on äärettömän ystävällinen, että se sulkee mieluummin pois, kun sieltä viihdotaan, mutta se sitten katselee mun ja sitten tuli joku mukava haju, tuttu haju täältä tai joku kiinnostava haju, niin se meinasi, että hän muistuttelee tänne päin ennen kuin rupeaa riitelemään ihmisen kanssa. Täällä on silloin arvosana laitettu kohtaan +1 B, koira, joka ei osata lainkaan terävyyttä. Sitten toi puolustushalu, kuten yhteistuumin tuossa etenitte. Katsotaan halua, ei opetettuja taitoja, niin arvosana siitä on +1 pieni. Se on kiinnostunut hyökkääjästä. Hyökkääjä heittää kepin pois sen takia, että jos se olisi ollut pelkästään vaan kiinnostunut sitä kepistä, mutta se edelleen häärää siinä edessä. Eihän se ymmärrä olla vihanen, että ei sille sellaista aggressiohommaa löydy näissä meidän kokeiluissa, mutta kuitenkin se on ohjaajan ja hyökkääjän välissä ja katsotaan, että silloin sitä on sitä puolustushaluakin, koska se myös sen kepin heittämisen jälkeen jäi siihen tohottamaan. Mutta kun se on äärettömän ystävällinen, niin se näkyy kaikessa tässä. Ei niin kuin ole sellaista ihmistä kohtaan sellaista häkävyttämistä nähtävissä. Taisteluhalu sitten, että kuinka se haluaa leukoja ja lihaksiaan käyttää, vastustaa kuviteltuja todellisia uhkia. Sellainen tavallaan periksi antamattomuus koirassa, niin arvosana siitä on +2 B, kohtuullisen pieni. Eli siitä kaikista puuttuu sellainen loppurutistus tavallaan, että se on tällainen resistentti aineesta, niin kuin Penkku olisi sanonut, että se on tällainen tarttis tehdä jotakin, mutta ei tässä ole mikään kiire valmiissa maailmassa, niin se on oikeastaan sen temperamentti on sitä ja voidaan jo tässä vaiheessa hypätä siihen, eli se on +2 kohtuullisen vilkas. Siinä on pieni viive, että se sopeutuu asioihin, mutta se sopeutuu niihin eikä tarvitse mitään sellaisia niin kuin pitempiä palautusaikojakaan missään, joten se peilaa tänne hermoihin sillä lailla, että hermot on +1A, hieman rauhaton. Tarkoittaa, että siellä vähän tulee sellaista epävarmuutta kuormaa, mutta normaalilla lailla karistaa ne pois partteiltaan ja pystyy toimimaan sitten ilman sen suurempia. Kovuus, eli ikävät asiat ja miten paljon ne vaikuttaa sitten koiran tekemisiin. Arvosana siitä on +1 hieman pehmeä. Siinä se terveellisyys on, että ei se ihan itsellä pauttele kaikista paikoista selviää. Viimasi kunnioitetaan ja sitten pidetään se tuumaustauko, mikä tuo temperamentti hänelle siinä suo. Sitten luoksepäästävyys, no se on paras mahdollinen +3, hyvän tahtoinen luoksepäästävä avoin. Se on sitten joka tilanteessa ollut. Missään vaiheessa meidän ei tarvitse näppejä varoa eikä mitään tällaista negatiivista palautetta on meille antaa. Laukauspelottomuus, niin se on 3 plussalla laukaus varma. Se vaan kiinnostui niistä. En katsoi, että vihdoinkin jotain asiaa täällä. Kohta päästään tosi toimiin. Mutta valitettavasti nyt tänään jäi ne sorsat ampumatta meillä tuossa. Pluspisteitä saatiin 155, miinuksia ei tullut ollenkaan, eli kaikki saatte kotiin viedä.
Se on oikein mukava koira. Kyllä se kelpaa harrastaa. Ja hyvin